Tämä on Sielunrauha. Olemme täällä Kokkolassa yliopistokeskuksen pihalla ja tapaamme taiteilija, kuvanveistäjä, muusikko, karate mustan vyön miehen Hannu Leimon. Kiitos, että saatiin tulla. Ja näemme muuten taidetta, jota on kotona myöskin täällä yliopistokeskuksessa. Kun mä olin 2-vuotias ja isoäiti hoiti mua hyvin aktiivisesti päivittäin, niin hän pisti mulle kynän käteen ja paperipino eteen ja niin siitä se on lähtenyt, että mä oon ruvennut tekemään tuntikausia päivässä ihan lapsena, pienenä lapsena piirustuksia. Ja hän sitten jälkeenpäin kertoi, että syy miksi hän pisti mut piirtää oli se, kun mä rupesin purkamaan hänen kiinteistöään, heittelee esineitä ja hyppiin pöydillä ja semmoista. Niin mä olin villilapsi, niin piti saada jotain tämmöistä rauhoittavaa tekemistä. Ja tavallaan se niin kuin imasi mut niin sisään, että on tavallaan itse asiassa vaikea oikeastaan niin kuin hahmottaa sitä. Silleen mä oon niin sisässä tässä. Se on mun koko elämä on. Mun niin kuin tavallaan se mun oikea äidinkieli on tää kuvien tekeminen. Mitä haluat nostaa esiin sun taustoista, perhetaustasta ja muuta? Niin tuleeko se näissä taiteissa jotenkin, jota nyt teet? Niin? No joo, mun ilmaisuhan on sillä lailla kantaa ottavaa, että mä niin kuin tavallaan analysoin, mitä ympärillä tapahtuu, mitä maailmassa tapahtuu. Ja tavallaan mä haluan niin kuin käsitellä tämmöisiä negatiivisia tunteita aika paljon näissä mun teoksissa ja pohtia sitä niin kuin maailman levottomuutta ja rauhattomuutta ja tavallaan sellaista, että mä kokisin, että semmoinen tietty empatia vähenee tietyllä lailla, että se semmoinen jatkuva kilpailu, mikä ihmisellä on tietysti luonnollinen vietti, homo sapiens on todella kilpailullinen olento, niin se on niin äärimmäisyyksiin viety, ehkä pakostakin, että se tavallaan niin kuin mua huolettaa se, että se empatia niin kuin vähenee meissä. Ja se näkyy mun töissä sillä lailla, että mä oon tuonut niin kuin sitä maailman epävakautta aika paljon niihin teoksiin. Oliko sun maailma lapsena vakaa? Ei todellakaan. Että mun äiti kärsi vakavista mielenterveydellisistä ongelmista ja hän oli tämmöinen alkoholisti, joka käytti myös lääkkeitä, sekakäytti. Ja hän oli väkivaltainen ja semmoinen tunnekylmä kaikin tavoin. Että se oli niin kuin, mä elin semmoisessa tietynlaisessa pelossa mun lapsuudessa hyvin paljon. Mutta sitten oli luojan kiitos tää isänäiti. Elli-Irene Leimo, joka sitten hoiti mua hyvin paljon ja niin kuin tavallaan korvasi sen äidin paikan ihan 100%. Ja tavallaan niin kuin toi semmoista järkeä ja turvallisuutta elämään sitä kautta. Mutta on ollut haasteita ja se varmasti näkyy mun ilmaisussa. Eli minkä ikäisenä asuit tässä? Se oli siis ihan lapsuuden aika. Vuodesta 1972 isoäiti asui tässä ja mä olin hänelle paljon hoidossa. Joo. Sitten aina tästä vilkutettiin, kun lähdettiin pois. Niin isoäiti oli siellä oven välissä näin ja vilkutti. Ja sitten mä vilkutin portaissa ja sitten mä vilkutin vielä tästä, kun mä lähdin. Niin näkyy tuosta ikkunasta hänet. Kiva muisto. On tosi lämmin muisto. Kun mun isoäiti haudattiin, niin mä otin hänen haudalta hiekkaa, kun tää monttu oli auki ja se hiekkakasa oli siinä vieressä, niin pienen purkkiin muistoksi taskuun. Ja, aina silloin, kun tulee vaikeimpia päiviä, mitä taiteessa monesti tulee, ja tuntuu, että asiat on ylivoimaisen raskaita, niin mä sitten vähän sormeilen sitä hiekkaa siitä purkista, niin silloin mä tajuan sen, että lähtöpäivä on meillä kaikilla ja tää ei ole niin vakavaa. Mä pystyn niin suhteuttamaan niitä ongelmia paljon paremmin, kun mä ymmärrän, että jonkunlainen päätepiste on joka tapauksessa edessä. Mä aloitin 13-vuotiaana karaten. Ja se tavallaan tietysti lähti siitä, että sitä eli semmoisessa vähän niin kuin pelon ilmapiirissä päivittäin, niin sitten ajattelin, että jonain päivänä mun täytyy itse puolustaa itseäni. Mä menin karateseuraan, sain sieltä hyviä ystäviä ja vieläkin käydään salilla
pari mun senseen kanssa. Ja se touhu kans meni sitten silleen vähän niin kuin koko päivä toimiseksi, että mä rupesin reenaamaan intohimoisesti ja mä piirsin näitä karatehommia, kuvia kaikkea. Kun mä olin lukiossakin, niin mulla on kaikki matikan kirjat täynnä kaikkia potkuja ja lyöntikuvia, vaikka siellä olisi ollut varmasti tarkoitus opiskella. Ja mä niin paljon alisuoriuduin lukiossa, kun se mitenkään on mahdollista, että vielä läpi pääsee. Kato, lähti vielä pyöräyspatu. Otetaan uudestaan. Ja siellä kuuluu tämmöinen... Miksi? Voima on vatsassa. Se tulee sieltä. Ja silloin kun mä lyön, niin mä päästän sitä ilmaa palleasta tietyllä tavalla. Joo. Vähän niin kuin Jimmy Connors Tenniksessä. Se aina huutaa. Se tulee sieltä. Joo. No noissa kaikissa, kun sä teet taidetta ja muuta, niin käden asennot on tärkeitä, mutta eikö se ole nyrkkeilyssäkin, että sulla pitää olla niin määrätty asento tavallaan ranteen vuoksi ja muuta? Se lähtee siitä, että käsi pannaan niin kuin oikein nyrkki. Joo. Ja sitten kun se lyönti tulee, niin se tulee suoraksi. Just. 2 rystysellä. Okei. Tällä lailla näin. 2 rystysellä. Että jos mä lyön tästä näin, niin se tulee niinkö... Se on siinä. Se on siinä. Ja sitten se ensin lähtee rennosti, mutta lopussa tulee sinne jännitys. Pum, koko keho kiertää niinku kuulan työnnössä. Just, eli se työntö kohdistuu kaikki tänne. Joo, sä voit painaa siihen, niin et siinä on niinku se... Joo. Ja kun se tulee nopeeta. Niin sit se niinku käy vaan ja takaisin. Et koko paino pitää saada eteenpäin ja pois. Joo. Jalat tekee sen työn. Ootko sä kouluttanut muita? On tosi paljon. Joo, mä vedin treenejä silloin Joo. seurassa vuosikausia. Niin se toi itseluottamusta ja tavallaan niin kuin on auttanut silläkin lailla elämässä, että esimerkiksi kun mä ajoin polkupyörällä auton kanssa kolarin, mä lensin se auto yli ja tein ukeemin. Niin kun tulin asfalttiin, mulla oli vielä huilu sylissä. Niin mikä on ukeemi? Ukeemi on semmoinen, että kun tullaan niin kuin maahan kaadutaan, niin tehdään se oikein, ettei loukata liian pahasti. Niin mä lensin auton konepelliin yli ja vein pyyhkiän suolta siinä mukana. Ja mulla oli huilu vielä sylissä ja tein ukeemi sinne maahan, nousin ylös. Ja näytin sille naiselle, että tuolla on varoituskolmio, että sen takaa sä tulit pysähtymättä. Tässä on se suojat ja tuossa on se kolmio, jota autoilija ei noudattanut. Ja sä olet tässä. Siinä olisi voinut käydä tosi huonosti. Joo, kyllä saa sanoa, että jos olisi joku sellainen henkilö, jolla ei ole samaa taustaa kuin mulla, niin varmasti olisi voinut niska taittua ja olisi rullatuolissa tällä hetkellä. Joo. Lensin pääeltä yli konepelliin, auto tuli eteen ja ajoin pyörällä ja mulla oli huilu kainalossa tossa. Ja sitten mä menin konepelliin yli siitä ja tein ukeemin tuohon. Nousin siitä ylös sitten ja näytin naiselle, että tuolla on kolmio. Mä piirsin näin sen ilmaan, että tuolta se löytyy. Hän nousi sitten autosta ja oli ihan paniikissa, että näin ei mennyt saa sanottua ja sitten siinä, että miten kävi, että onko kaikki ihan hyviä? Mä sanoin, joo, kaikki on ihan hyviä. Että niin. No hei, sun taiteessa on nyt, voisiko sanoa tällaisen ilmaisun, että vähän niin kuin saranavaihe, että sulla on näitä huikeita maalauksia, töitä, mutta sitten sä oot siirtymässä sarjakuviin ja sulla on Otavan kanssa tulossa 21 muistaakseni sanoit. Joo, kyllä maaliskuussa. Niin, huikea sarjakuva. Niin siellähän tehdään varmaan näitä, ainakin siis joissakin sarjakuvissa sä putot betonilattialle ja sitten vaan vähän ravistellaan. Joo. Tuleeko näissä sun sarjakuvissa jotain tämän tyyppistä vai? No, vaikka tarina on täysin fiktiivinen, niin kyllä mä niinku tavallaan semmoinen tietty logiikka on mulle hyvin tärkeää. Että tavallaan niinku, jos mä kuvaan niinku silleen realistisella otteella jotain sankaria, niin se ei onnistu, että lyödään jollakin vasaralla Bondia päähän ja hetken päästä hän on taas neitonen sylissä ja kaikki hyvin ihan lyhyen ajan sisällä. Että mä en tee mitään. Mutta sulla on näissä tauluissa neitonen sylissä. Joo, se on siinä mun oma neito, joka on niinku mahdollistanut tätä työtä hyvin pitkälle. Eli vaimosi. Vaimo, kyllä, joo. Haluatko sä Niko olla semmoinen
tuossa hahmossa ikään kuin turva tai pelastaja? Tai mikä sulla on siinä ollut? No se on tavallaan semmoinen niin kuin hetki, jossa mä niin kuin tämän yhteenkuuluvuuden tunteen nostan keskiöön. Että jos mun muissa maalauksissa on tämä tämmöinen empatian puute on yksi semmoinen iso tekijä ja kilpailullisuus ja kaikki tämä kovuus, vaurauden ja epätasainen jakautuminen maailmassa ja kaikki nämä epäreiluudet, niin sitten joissakin maalauksissa sitten niin kuin nostetaan semmoinen niin kuin ihmissuhde tai ihmisen niin kuin arvo keskiöön. Että niin tästä on kysymys, että tämä on se arvokas asia. Oliko se niin, että sun kodissa nyrkkiä sovitettiin vähän vuoron perään silmään? Saitko sä kovastikö niin? No kyllä on semmoisia tilanteita, että ei niistä kauheasti halua niin kuin muistella välttämättä, mutta on tullut kyllä turpaansa. Mutta ne on varmaan myös niitä tekijöitä, että sä haluat nyt sitten niin kuin tähän kauneuteen, mikä nyt tässäkin näissä tauluissa näkyy, niin panostaa, että se naiskauneus. Ja sitten jossakin taulussa naisen selässä on tämmöinen aukko. Joo, se on niin kuin, että jotain on lohkaistu pois ihmisestä, jotain olennaista. Että tavallaan niin kuin taulussa sitä konkretisoi sen tällä lailla surrealistisella eleellä, että ottaa palasen pois ihmisestä ja tämä ihminen on edelleen hengissä. Mutta se on tietysti, se palanenhan tarkoittaa tämmöistä henkistä laatua olevaa palasta. Että jos tavallaan tämä empatia on pois, ihminen ei kykene rakastamaan, sitoutumaan, niin tavallaan niin kuin se on semmoinen tyhjä kuori tietyllä lailla. Dan Holm, tämä Pohjanmaan museon intendentti, soitti yhtenä päivänä mulle, että he tarvitsevat tänne Vaasan yliopiston rantaan niin kuin veistoksen, että jos hän ehdottaa mua sille toimikunnalle, joka valitsee, niin lähdenkö mukaan? Että onko valmis tekemään sellaista pronssityötä? Mä sitten niin kuin siinä vähän niin kuin säikähin ja sanoin, että no enhän mä ole mitään niin kuin pronssista tehnyt, edes pientä pihatonttua valatuttanut, että mitenköhän se mahtaisi onnistua. Niin Dan sitten sanoi, että sä oot hyvissä käsissä, että Erkki Kannosto tulee tämmöiseksi niin kuin neuvonantajaksi siihen, että mitä tahansa mä kysyn, niin häneltä saa. Erkki on aivan loistava tyyppi siis. Että koin, että meistä tuli ystäviä tämän projektin myötä tietyllä lailla. Ja sitten se vaan lähti siitä, että Dan Holm sanoi, että no niin painut nyt kirjastoon ja lainaat kaikki klassista pronssiveistostaidetta koskevat niin kuin kirjat. Ja palataan asiaan, että mä niin kuin annoin suostumukset, mä oon valmis siihen. Ja sitten mä toin tänne olohuoneeseen vinon pinon niitä kirjoja, otin siitä ensimmäisen päältä ja selasin sitä vähän aikaa. Ja sitten tultiin semmoiseen kohtaan, missä luki, että valumalli voi olla periaatteessa mitä tahansa. Ja silloin mä ajattelin, että okei, eli mitä tahansa. Mä ajattelin, no tää on sillä selvä. Että mulla oli niinku tämmöinen puuveistoperinne, mulla niinku oli jo, mä olin tehnyt näitä puuveistoksia jo pitemmän aikaa. Niin mä sitten ajattelin, että no ei siinä mitään, että mä teen puusta mallia. Valaja kiitteli, että oli hyvin jäykkä runkonen ja että siitä oli hyvä ottaa muotit. Tässä sulla on yksi puuveistos vähän niin kuin etualalla, niin silmät on kiinni. Joo, sen nimi on Ei näe, ei pelkää. Ja se tavallaan on semmoinen kuvaus. Tämähän on tämä Wilhelm Tellin tarina, missä hän joutui ampumaan nuolen omenaan, joka oli hänen oman poikansa pään päällä. Ja tämä taiteilijuus on semmoinen valinta, että siinä otetaan tämmöinen niin kuin riski, että miten sä taloudellisesti pärjäät. Mehän ei voida koskaan kiistää tämän talouden niin kuin merkitystä elämästä. Se on niin suuri. Se on uskomattoman suuri ja palkansaajat ei välttämättä aina tajuakaan, miten iso se on, mutta taiteilija sen kyllä oppii tajua. Pukkaako apurahaa kovasti luukusta sisään? Ei ole mun uralla jo pukannut. 30 vuotta mä oon tehnyt. En ole koskaan saanut koko vuotista tai 3- tai 5-vuotista nyt puhumattakaan. Että jos mä oon saanut 5-kuukautisen, niin se on tullut, onko se tullut 4 30 vuoden aikana. Että ei se kata ihan pienen osan niin kuin kuluista.
tuossa totesin just, että on tämmöinen saranavaihe menossa, niin aiotko sä nyt unohtaa taulut ihan täysin ja ruveta piirtää vaan sitten ei vaan siirtyä sarjakuviin, vai mikä sun ajatus on? No nyt näyttäisi kyllä siltä, että tämä sarjakuva tulee olemaan niin kuin täysin keskiössä mun elämässä. Että Miksi? No siinä on niin kuin monta tekijää. Yksi on tietysti semmoinen ilmaisullinen tietynlainen vapaus, että Suomessa on pieni taideyleisö. Että jos sä teet teoksia ja haluat myyntiä, niin sun pitää todellakin ajatella sisustussuunnittelijan näkökulmasta. Mutta musta ei oikein ole siihen, että tavallaan niin kuin jos mä menen sarjakuvan maailmaan, niin siinä mä koen, että mä pystyn olemaan paljon enemmän riskejä ottava ja rohkeampi ja avoimempi tunteiden suhteen kaikin tavoin. Ja onhan se mahtavaa, että sä saat semmoisen niin kuin aikafunktion mukaan. Sulla on niin kuin aikajana siinä, että sä piirrät 700 kuvaa yhteen albumiin sen yhden sijaan. Että kun ennen mä maalasin isoa taulua, sanotaan 4 kuukautta yhtä. Mä viimeistelin, mutta siihen sitoutuu yksi hetki, yksi kuva. Ja ne ajatukset sen ympäriltä. Mutta sitten kun tehdään sarjakuvaa, sitten pystyy kuljettamaan tarinaa aivan eri lailla. Se on fantastista. Ja sitten tietysti, nyt kun tästä taloudesta puhutaan, niin mä karsin näin kätevästi näyttelykustannukset pois. Mä tulin jossain vaiheessa siihen tilanteeseen, että mulla oli 4 sovittua näyttelyä vuoden kiertoon tai alle. Mutta Keski-Pohjanmaan maakuntarahasto ei halunnut antaa silloinkaan apurahaa. Tuli 7. perättäinen bumerangi, kielteinen päätös. Ja mä sitten, kun mä en ole Helsingistä apurahaa juuri saanut, mä sitten päätin, että nyt mä muutan mun uraa radikaalisti ja mä hylkään tämän maalaustaiteen nyt. Ja mä rupean tekemään sarjakuvaa ja sillä tiellä ollaan. Miten sitten veistokset? No veistokset on myös semmoinen asia, että kun ei ole varastointitiloja, niin ei voi täyttää tämmöisillä kolmilotteisilla esineillä koko elintilaa. Että sit perheen pitäisi asua teltassa ulkona. Sarjakuvien kauttahan mä oon oppinut lukemaan. Mä oon joskus leikkeästi sanonut, että mun henkinen isä on 70-luvun sarjakuvien Tarzan. Se on se, joka on mun isä. Mä oon tämmönen ympäristöstä huolta kantava taiteilija. Mä pistin tämmösiä palavia öljylähteitä taustalle. Ja mikä voisi olla dramaattisempaa nyt, kun meillä on tää huoli tästä ilmastosta ja että miten tämän ylikansoittumisen kanssa pärjätään. Pärjätäänkö mitenkään ja monien mielestä ei pärjätä. Ja kyllä mäkin olen aika pessimisti, mä ikävä kyllä joudun sen tunnustaa. Ja sitten pannaan siihen ihmisolento etualalle ja taustalle sitten pannaan tuommoinen palava öljylähde. Se kuvaa tietysti jonkun kansakunnan riistoa. Sinne mennään, no sanotaan nyt suoraan amerikkalaisiin voimin imuroimaan hädänalaisten öljyt pois. Ensin pommitetaan paikka tuusan nuuskaksi ja sitten korvaukseksi jälleenrakennuksesta imuroidaan. Se on hirveän kätevää, varmasti heidän mielestä. Ja vähän tommonen niinku savustunut nahka tuossa naisella päällä ja kuitenkin ne kauniit naisen piirteet. Sulle toi alastomuus on aika luonnollinen osa näitä teoksia. Kyllä. Se ei ole mikään tabu. Ei. Että mun mielestä nainen on kauneimmillaan, tai siis ihminen korjaan. Ihminen on kauneimmillaan alastomana, että näin se on syntymäasussa. Tämä on semmoista luomistyötä. Mikä suhde sulla on niin tähän erilaisiin niin uskontoihin ja onko sulla mytologiaa tai mikä sulla on niin taustalla? Onko sulla joku tämmöinen? Isoäiti oli hyvin syvästi uskonnollinen, mutta jossain vaiheessa se kyllä karisi musta sitten pois. Että mä itse olin kans uskonnollinen parikymppiseksi asti ehkä. Sitten mulla tuli semmoinen niin kuin tunne, että kerran asiat on niin kuin ne on, niin siihen ei löydy mitään semmoista järkevää selitystä. Ja tavallaan niin kuin se muokkasi mun ajattelua sitten radikaalisti. Niin kuin. Yliopistokeskuksessa on myöskin työ. Niin... Joo, se on semmoinen toivon työ, missä niin kuin tavallaan kädet päästää ison lintuparven lentoon. Ja tavallaan ne hakeutuu niin kuin kohti isompaa tilaa, että niin kuin päästetään vapaaksi jotain. Ja sehän on tietysti oppilaitoksen tehtävä, että he antaa eväät ihmisille elämään. He niin kuin täyttää ihmisen tiedolla, jotta hän niin kuin pärjäisi sitten omillaan.
Tavallaan nämä kädet päästään, niin kuin ne linnut sitten lentoon vapauteen. Et se on varmaan vähän sama kuin kasvattaisi omia lapsiaan. Ja tämmöinen oppilaitos on tietysti niin kuin antaa opiskelijoille eväät omaa elämään. Että he niin kuin sitten pärjäävät omillaan. Ja, että siitä tavallaan se on niin kuin hirveän yksinkertainen ajatus, että sä niin kuin heität täyteen vapauteen. Tämän työn nimi on Ilmaa siipieni alle. Joo, se tosiaan toi, että nuo linnut, voiko sanoa näin, että ne niinku skaalautuu suuremmaksi tuolla ylempänä sitten. Että siellä on toi viimeinen paneeli, niin siellä on siivestä tuollainen. Pala enää, joo. Joo. Ehkä se on tavallaan sille, että jos ajatellaan oppilaitosta, niin kuitenkin käytännön työssä se tiedon määrä kasvaa. Niin ja sä tavallaan niin kuin ajan myötä sä niin kuin tuut sillä lailla isommaksi osaajaksi koko ajan. Että se on jonkunlainen semmoinen filosofinen pohja tässä. On niin kuin hauskaa tälleen 51-vuotiaana ajautua semmoiseen tilanteeseen, että odottaa niin kuin huomista työpäivää niin kuin pieni kutina vatsassa ja no toivottavasti mä taas saan nukuttua vähän enemmän, että mä kohta pääsen tähän kiinni. Hannu Leimo, sulla on pensseli, sulla on tussi, sulla on moottorisaha, sulla on saksofoni. Jep. Ja niistäkin vielä soprano ja oliko se tenori? Tenori, joo. Mitä kaikkea muuta sulla on jemmassa? No musiikki on semmoinen tietynlainen looginen asia. Mä koen, että siinä on jotain, jota voi vähän mitata. Mutta miksi just, anteeksi keskeytän. Ei mitään. On pakko nyt keskeyttää. Miksi just foni? Saksofoni ääni. Tarviiko sitä perustella? Joo, ei kyllä se on, miten sen sanoisi, että se on niin kuin ihmisen ääni tietyllä lailla. Siinä on semmoinen niin kuin inhimillinen ääni. Ja se on niin kuin selittämätöntä, miten se niin kuin koskettaa ihan vaan se ääni. Niin, sä oot myös perheisä. Saako kysyä, montako lasta sulla on? Mulla on 4 lasta. Ja talo on omin käsin noussut tähän, upea talo. Joo, kyllä. Tässä oli 1,5 vuotta tein niin kuin 6 päivänä viikossa aamusta iltaan. Jos vetäisit muutamaa linjan meikäläisestä hattuineen, niin minkälainen siitä tulisi? Me katsotaan välittömästi. Se on aina tämmöinen mallipiirtäminen niin kuin elävästä mallista, niin ihan parasta. Niin sun näissä tauluissa myöskin sun oma poika on ollut aika useasti. Tai Joo, pojat. mä käytän perhettä tosi niin kuin usein mallina, koska silloin mä saan niiden luonnosten mukaiset asennot. Mä pyydän heitä niin kuin mallikuviin, mä kuvaan heitä paljon ja sitten piirrän niin kuin kuvasta viimeistelyt. Niin aiemmin kun mä aloitin ja mulla ei ollut perhettä, niin mä jouduin kaikista aikakauslehdistä ja miesten viihdelehdistä ja tällaisista etsimään malleja ja koskaan ne ei ollut sellaisia kuin mä olisin halunnut. Ja sitten kun perheen kanssa rupesi tekemään tätä taidetta, niin kyllä ne napisee. Että ei ne niin kuin aina hypi riemusta, mutta se on niin kuin tosiaan helpottanut. No mä en napise, tää on arvokas hetki. Mä oon joskus miettinyt tätä, että kun moni taiteilija taistelee juuri näiden apurahojen ja töiden esille saamisen kanssa ja näin. Kyllä. Onko siinä kyse kateudesta vai mikä siinä, voiko ihmiset olla niin pahoja sitten kuitenkaan? Anssi Vanjoki tästä Nokian johtoryhmästä joskus sanoi, että aivan järjetön kateus estää meitä suomalaisia kehittymästä. Ja mä oon sitten sitä niin kuin käyttänyt välillä. Enhän mä tiedä, mitä muut ihmiset ajattelee ja mitä he haluaa ja näin. Mutta varmasti se on sitä, että oma suu on lähempänä kuin kontin suu. Että kyllä siihen niin kuin monitoiminta nojaa. Mutta se on vaan semmoinen asia, että ensin se tuntui kosiskelevalta. Se tuntui, että vau, että
ollaan kateellisia, että no sehän on niin kuin laaduntaa, että niin kuin toi Lauri Tähkä sanoo, että sääliä saa ilmaiseksi, mutta kateus pitää ansata. Mutta jossain vaiheessa sitten, kun huomasit, miten paljon se blokkaa pois, niin sitten se niin kuin rupesi tietysti pelottaa ja harmittaa. Mutta tuossa niin se, että siirtyy sarjakuvaan, niin silloin siirrytään pois tästä apurahataiteilijuudesta todennäköisesti tällaiseen niin kuin kaupalliselle puolelle tietyllä lailla. Sitten asiakkaat päättää, että kuinka hyvä sä oot, niin mä uskon, että sitten niin pitkälle pääsee. Sä olet päässyt aika pitkälle mun mielestä kyllä. Kyllä mä oon tosi kiitollinen siis oikeasti. Niin kuin, totta kai se, että ylipäätään se on saanut syntyä, niin se on kaikilla suuren kiitollisuuden aihe, mutta niin kyllä mä niin kuin, oon tosi tyytyväinen mun elämääni, että mulla on huippuperhe ja he tukee mua kaikessa. Ja siellä on nyt tullut vähän linjoja sitten, tai aika paljonkin. Wow. Kiitos. Kohta tulee lukio, missä mä käytin aikaa aika paljon ja lintsasin paljon tunneilta. Ja kävi niin huonosti lukujen, kun se mitenkään mahdollista. Kirjoitin 4 A:ta. Me silloin rehtorin kanssa niin kuin pähkäiltiin, että no jos mä pääsen läpi, niin sit mä haen taideteolliseen, mitä mä en koskaan tehnyt sitten. Että kunhan vaan läpi pääsen lukiosta, niin se riittää, mutta kyllä hän puhutteli sitten muutaman kerran, kun oli niin paljon poissaoloja. Mä väärensin mun isän nimeä näihin poissaolotodistuksiin. Tämän ohjelmasarjan nimi on Sielurauha, niin mistä sä saat sielurauhan? Saksasta jostain erityisistä asioista? Toi on hyvä kysymys itse asiassa. Sielurauha silloin, kun se tulee. Niin silloin kun se tulee ja käy, niin kyllä se on ne läheiset ihmiset, joille mä oon isossa kiitollisuuden velassa. Mitä arvostat eniten? Nyt tuli iso kysymys. No, että on saanut syntyä ylipäätänsä. Missä tilanteessa valehtelit? No, pakko sanoa, että pyrin sitä välttämään viimeiseen asti, mutta no sanotaan, että joskus ehkä tulee muunneltua totuutta, ehkä kerrottua. Se saattaa olla joku sellainen pieni arjen hetki, kun yrittää päästä vaikka liukeamaan esimerkiksi tiskausvuorosta. Mikä on arvokkain omaisuutesi? Mark 6 tenorisaksofoni vuodelta 60 esineenä. Mutta jos puhutaan niin elämästä yleensä, niin oma perhe luonnollisesti, ylivoimaisesti. No, kuka haluaisit olla, ellet olisi juuri sinä? No, en tiedä. Kyllä on siinä ja siinä, ettenkö mielelläni olisi olematta. En oikein löydä ketään. Miten haluaisit kuolla? Äärimmäisen vanhana, täysin valmistautuneena, sanotaan 130-vuotiaana, jos se mitenkään mahdollista olisi. Pitkä elämä. Kun kerran seisot Jumalan edessä, niin mitä sanot hänelle? No, hauska tutustua. Hannu, mulla on ollut tapana antaa taiteilijoille aina pieni lahja. Tää on tämmönen vaatimaton, siinä on vähän niin kuin tervasaippua ja sitten tää on Laudin liina. Wow. Niin, kun saunot, niin muistat tätä hetkeä joskus. Taatusti, kiitoksia. Kiitos, ole hyvä.